Tervetuloa meidän tämän päivän vieraamme To Die For -yhtyeestä Tonmi ja Joonas. Kiitos. Sulla on aika erikoinen tai ainutlaatuinen nimi. Kerro, mistä se on tullut. Se on tullut Japanista. Nääs yksi täti kerran osas kirjoittaa japania ja sit mä menin pyytämään herkkänä hetken, että voitko kirjoittaa mun nimen japaniksi paperille. Ja sit hän saako kirjoittaa, mutta kun Japanissa ei voi olla kahta M:ää peräkkäin. Siis kahta naista voi olla peräkkäin, kaksi M:ää, mutta että niin kahta M-kirjainta ei voi olla. Ja sitten me keksittiin tämmönen kompromissi siihen asiaan. Se on aika hieno nimi. Teidän musiikki on kuvailtu, että se on gothic rock metal. Mitäs se oikein tarkoittaa? Joo. Ehkä vähemmän gothicena. Kyllä. Tätä päivää. Mä itse sanoisin niinku ihan suoraan, että se on semmoinen metallin makuista pop-musiikkia pitkälti. Olette ottanut siis pop-musiikista vaikutteita. Erittäin paljon 80-luvulta vielä kaiken lisäksi. En niinkään nykypopista. Joo, siis juurestaan pitkälti kasarissa kuitenkin. All right. Teidän tää uusi albumi Jaded on julkaistu about kuukausi sitten. Mites se on? Onko tullut hyvä vastaanotto? Ootteko itse ollut tyytyväisiä? Joo. Ei. Tokihan sitä aina itse löytää kaikennäköistä parannettavaa sieltä, mutta kyllä vastaanottelu enimmäkseen paljonkin positiivisempi kuin edellisen levyn tiimoilta. Sanoisinpä, että suorastaan yllättävän hyviä arvosteluja on tullut hirveä kasa, että nykyään niin kuin pongaa ennemmin, toisin kuin ikinä ennen, niin pongaa arvostelut niin kuin ne huonot sieltä, että oho, tulipas yllättävän huono sieltä hyvien joukosta, parempi näin päin. Mutta että en mä nyt sit muuten tiedä, mun mielestä oli niin ristiriitainen albumi muutenkin, kun tuo musa on nyt niin omilla uomillaan, että vähän pelotti, että kelle sitä niinku hyvä, mutta hyvä homma, että se toimi. Okei, okay. No mutta tähän väliin katsellaan teidän videota sitten. Tuossa videossakin vilahti symboli, mikä sullakin on kädessä. Näytä tonne kameralle, niin jos joku näkee, niin mitä toi esittää? Se on tommonen säivärä, käivärä, käppärä systeemi. Se on semmonen, että niin, meidän laulaja on tän, mikä on se keksimisanan hieno nimi. Se on lanseerannut tän joskus 16-vuotiaana johonkin koulukirjan sivun nurkkaa. Ja sit tää on niinku pyörinyt tässä, kun sellainen symboli on hauska olla olemassa niinku silleen kuitenkin, että tämän jälkeen sit lanseerattiin kaiken maailman hartagrammeja ja muita pentagrammeja markkinoille. Te ootte ollut kaikista ekana. Tää on kantaisä. Kaikkien symbolien kantaisä. To die for. Minkä puolesta te olisitte valmiita kuolemaan? Jasso. Oliko paha? Tuli kyllä niin monta kertaa kysytty kysymys, mutta silti joka kerta aina yhtä vaikea. Riippuu aika paljon tilanteesta. Joskus voisi niinku virvattavan juoma-annoksen takia kuolla, jos on hirvittävä jano. Toisinaan taas rullallinen WC-paperi voisi olla. Varsinkin Venäjällä, kun on vessassa jo käynyt. Niin. Kai sitä voisi kuolla jonkun ihanan tytön takia kenties. Kyllähän tässä nyt voisi kuolla vaikka minkä takia. Vanhuute on esimerkiksi joskus voisi kuolla. Tämä on turhan takia, on ihan turhaa kuolla. Se on ihan totta. Teillä puhaltaa uudet tuulet tällä hetkellä, mutta varmaan olette kuitenkin tekemässä jotain keikkaa Suomessa. Joo. Ei. Joo. Joo, ei. No siis, joo. Koko ajan pikkuhiljaa. Tein mitään isompaa kertarykäsyä, vaan sillä sitä mukaan kun saa keikkaa sovittua. No se on, tässä nyt on niinku muutamat sovittu ja muutamia sovittuja soitettu, että niin nyt mennään sitten eteenpäin. Niin toivotaan nyt, että niitä tulisi. Se on nyt vähän semmoista, että meillä on hakusessa keikkamyyjät ja ohjelmatoimistot. Kaikki levytysyhtiöt, kaikki. Yes. Mutta hei, meiltä loppuu aika. Kiitoksia paljon vierailusta ja sanotaan hei hei kaikille. Hei vaan.